Vastaamaan kaksi ruotsalaista kartaa vastaan.
sillä tavalla, kun meillä koukkoissa pelättiin. Kyllä sieltä syökkiin siirreen, se tilaa taktikoa, kun siinä muutama kierros aikaisemmin jättäytyi tuosta kärkin porukasta. Heliksuu, Heliksyökkiin, tämä kaikki korostaa se 10 km voittoon tässä maaottelussa. Ja ei häistää kerro jännetäänkään, ei heitä kuudetta. Tämä kisa päästään Magnus Bergvikson. Ja nyt sitten 10 km miehet loppusuoralla. Ja kyllä, näin on Heliksyökkiin. Ja keihäs on päättynyt, se päättyy Suomen kakkosvoittoon ja pisteet Suomelle 15-7. Eikä paljon vielä ennen kuin Magnus Bergvikson heittäytyi Arvidssonin suuri heitto. Ja tämä voi ratkaista vielä, mikäli Bergvikson heittää pidemmälle kuin pitkälläkin tai järjempää. Sieltä lähti Arvidsson keihäs tulee. Mikä on oma aikaisempi ennen? Mutta yliastui joten Suomelle pisteet 15-7. Ja keihään lopputulokset nähtävissä tuolla taululla. Suomen komea kansainvoitto ja pisteen kotiin 15-7. Resultaattina herran SQ, resultaat taavaan. Dubel Segertil Finland.